Sunilan Aaltokodit 2024 on nyt toista kertaa järjestettävä tapahtuma. Meillä oli viime vuonna ensimmäisen kerran tämä tapahtuma, jossa me näytettiin 14 yksityistä asuntoa. Tänä vuonna me päätettiin, että me otetaan useampia asuntoja mukaan, niin me saatiin 16 asuntoa täältä Sunilasta ja 2 asuntoa tuosta ihan Rauhalasta, tuosta ihan naapurista. Ja tänä vuonna me nostettiin sitä lippumäärää 1600 ja nyt meille tälle sunnuntaipäivälle niin me jouduttiin jopa nostamaan sitä määrää, koska kysyntä oli aivan valtava. Me ollaan molemmat arkkitehtejä, niin tietysti tunnettiin Sunila erittäin hyvin. Niin sitten kun mä rakennutin talon tuonne Helsinkiin, taiteilijoiden taloon, niin yksi taiteilija muutti täältä Sunilasta sinne. Ja me oltiin innostuneena heti, että myy se sinun asuntosi meille, kun se oli niin kuin Alvar Aallon Sunila. Ja käytiin katsomassa, mutta se oli liian iso meille ja me haluttiin korjauskohde ja se oli remontoitu. Ja sitten meni vuosi, kun hän soitti sitten, että nyt perikunta myy yhtä yksiötä. Ja tultiin katsomaan ja täällä niinku seinät hilseili ja lattiat kupruili ja tämmöistä. Ja sitten sanottiin vaan kiitos välittäjälle, että me palataan asiaan ja ajettiin tuohon Loviisan kohdalle, pysäytettiin auto ja soitettiin, että me otamme sen. Ja siitä alkoi tämä hurja remontti. Onneksi meillä oli seinissä suurin osa ehjinä rakotan pintaa, mutta katto oli aivan surkea. Ensinnäkin se oli puoli kattoaan ulkotila, eli parveke, ja silloin kaikki maali oli tippumaisillaan. Ja sitten tämä toinen puoli oli niin sanottu lämmin tai huonetila, niin se oli paljon helpompi. Eli talo ei ollut mitään, tai asunto ei ole mitään pilattu, mutta kaikki oli kulunut, ja se sopi meille erinomaisen hyvin. Niin mehän tultiin tänne Ylöjärveltä, sitten muutettiin ensin tuonne keskustaan Kotkaan, koska vaimo oli kotoisin täältä. Sitten ensin me asuttiin siinä, mutta siinä vaiheessa me jo mietittiin tätä Alvar Aaltoa, mutta ei oikein ollut semmoisia sopivia asuntoja ja sitten se jäi niin kuin nakottamaan vähän. Ja sitten jossain vaiheessa tuli eteen se, että me muutetaan pois siitä ja sitten oli tämä Alvar Aalto. Ja täällä oli sitten yksi asunto sellainen, mikä kiinnosti, se on tuossa Kuuselan päätyssä. Se asunto oli vähän turhaa iso meille myös, niin kun siinä on ne raput 3 kerrosta, niin se alkoi käymään meillä vähän rankaksi. Koko aika me kytättiin, että jos tulisi joku tällainen täältä matalammalta. Ja sitten tämä niin kuin selvisi. Sitten me ruvettiin tätä niin kuin yritettiin saada ja saatiinkin sitten tämä.
Ja sitten tässä on vähän niin kuin tässä on 2 puolta, niin tuolla toisella puolella on vähän niitä vanhoja huonekaluja ja täällä on sitten enemmän tätä vähän niin kuin Artec-meininkiä tällä puolella. Ja nyt ollaan kovasti tyytyväisiä. Täältä Sunilasta löytyy innokkaita arkkitehtuurin, designin ja taiteen ystäviä, jotka innoissaan haluavat esitellä kotiaan ja kotia myös ehkä laajemmassa merkityksessä tämmöisenä kokonaistaideteoksena, että jossa yhdistyy designia, muotoilua siis ja arkkitehtuuria ja kuvataidetta. Ollaan iloisesti huomattu, että miten paljon oikeastaan ihmisten kodit kiinnostaa ja vielä kun on tämmöinen Sunilan tapainen erikoinen arkkitehtuurisesti todella mielenkiintoinen alue, niin ollaan tosi ilahtuneita, että miten paljon tämä ilahduttaa ja kiinnostaa väkeä. Ja muuten täällä on sitten kaiken näköistä, mitä on täytynyt tietenkin organisoida tässä, että on ne ruokapaikkoja ja taidenäyttelyä ja todella sitten tämä kutsuvieras-tapahtuma oli myöskin. Plus sitten tietenkin tämä koko systeemi, mitä tässä tarvitaan. Että täällä on paljon käytetty vapaaehtoistyövoimaa ja ihmiset on todellakin tehneet tätä työtä ihan koko sydämellään. Mä en voi muuta kuin laittaa kohta kädet ristiin, että tämä on ollut niin hieno tapahtuma ja mä kiitän kaikkia, jotka on ollut tässä jollain tavalla mukana tässä koko toiminnassa. Myöskin Kotkan kaupunkia, jolta me ollaan saatu tämä kumppanuussopimus, eli tämä nyt lähtee tämä 3. vuosi tässä käyntiin kohta. Se oli se alkusysäys, joka meille antoi tämän mahdollisuuden ylipäätään ajatella, että me voitaisiin tämä tapahtuma toteuttaa. Mutta nyt se alkaa olla jo niin kuin maksaa itse itsensä, että todella hienoa. Kiitos kaikille.